Ja sitten se jahtas mua, kun se halusi jutella mulle, mutta mä en halunnut jutella sillä. Paras kohta päivästä. Hello ja tervetuloa takaisin Animal Crossingin pariin. Ja mä ajattelin, että mä olisin tehnyt niinku aamurutiinin tai iltarutiinin tai jotain, mutta kun mulla ei ole mitään rutiinia kuin vain tämä Animal Crossing tällä hetkellä. Siis niin kuin kaikki muu menee ihan miten sattuu joka päivä. Joten katsokaa kuinka söpöjä. Mä teen sitten tämmösen Animal Crossing päivärutiinivideon. Muuten mä oon tehnyt myös Animal Crossing aiheisen Instagramin, koska siis mulla oli niin paljon söpöjä kuvia ja mä mietin, että missä mä näitä julkaisisin, niin mä tein sit vaan suosiolla kokonaisen oman Insta-käyttäjän niille. Se on kansainvälinen, eli mä puhun siellä englantia. Mutta kannattaa käydä seuraamassa. Sen nimi on nami.crossing. Instagram on niin hyvä paikka, että inspiraatiota mun mielestä. Joo, kello on jo aika paljon. Mä heräsin tosi myöhään. Hello! Jee, yeah, Eli muutti tänään, totta! Pitää mennä moikkaa sitä. Niin söpö Isabel. Jee, hyvää huomenta! Ensimmäisenä tietysti posti. Mitä tänään on tullut? Flikiltä tuli, ai niin kuin se oli eilen, niin mä pyysin siltä sen semmosen. Mä näytän. Puh, wow, se on iso. Mä en tiedä mitä mä tuolla teen, kun se on iso, mutta no joo. Tipperi antaa meille voimia. Mulla oli kyllä eilen just semmonen, että mä en saanut mitään aikaiseksi, mua harmittaa. Käydään nyt vaikka ensimmäisenä laittamassa portit auki, sillä joka kerta kun pelataan Animal Crossingin ja Luka tulee myös mun kaupat tsekkaamaan läpi. Hei Cranston! Nyt kaikki sanoo mua subscriberiksi. Kyllä kohta jotain tapahtuu, nimittäin Luka tulee tänne. Niin kuin joka päivä. Mä ilmoitan Lukalle sen tällä hetkellä sen porukoilla, että nyt mulla on mun portit auki. Yeah! Okei. Okay. Silloin kun kello lyö tasa, niin toi suihku lähde tekee ton tommosen jutun vähän siistiin. Nähdään se tässä. Tämmösiä pikkujuttuja, mitä mä oon tässä. Sillä wow! Huomenta Tipper, tai päivää! Mä en. Totta. Se on kyllä hyvin totta. Okei, käydään ensimmäisenä täällä kaupassa katsoa, mitä täällä on tänään. Jaha. Läppäri! Hei, tätäkin mä oon halunnut! Paljon mulla on rahaa nyt mukana. Fart! Mä unohan siis oikeesti joka päivä. Ja Leif on tänään täällä. Vähän kivaa. Okei. Okay. Siis mä aina ihmettelen, mä käyn täällä joka päivä, mutta silti tää on silleen, että okei, eilen sä et käynyt, niin nyt sulla alkaa uudestaan tää Days in a Row juttu. Niin sit tulee semmonen, vaihtuuko se joka maanantai tai jotain? Okei, give me money. Se läppäri on varmaan aika kallis, niin otetaan se, what? Toi on varmaan just tarpeeksi. Ja sit katsotaan, mitä tänään on Nook Shoppingissa. Mitäs, garden latte. Okei. Tätä mulla ei ole vielä, jee! Aa. No, sitten kun Luka on käynyt, niin mä varaan ton. Mä haluun tän. Ja tämän todellakin haluan myös. Kivaa, kiitos, mä oon halunnutkin. Mwah, kiitti. Hei, mikä sun turnipsihinnat tänään? Turni prices. 74 vaan. Okei, sit. Tsekataan myös tää, vaikka musta tuntuu, että mulla on jo just semmoset tapetit ja lattiat, mitä mä haluun. Mut joskus täällä on jotain, joka yllättää. Mulla ei taida ehkä olla, mutta en mä ehkä halukkaan sitä. Mut siis tosiaan Luka kerää sen koko katalogin täyteen niinku Pokedexin, joten siksi se käy mun kaupan läpi joka päivä, että se ostaa sieltä kaiken, mitä mä en oo ehtinyt ostaa ennen sitä. Random juttu tähän väliin, että mua ärsyttää, että toi mun kamera vaihtaa valotusta ja väriä koko ajan. Niinku äsken se oli ihan sininen, nyt se on ihan keltainen. Sit Apple-sisterelle! Or do you need a fitting room? Go ahead. Onhan tällaista täällä tänään. Eikö ole mitään, mitä mä oon toivonut? Oh, what the fuck? Tää on hieno.
Kengätkin näistä mulla on jo kaikki, mitä mä haluun. Muuten mä tein noi etuhiukset eilen itse, koska mä oon nähnyt, että niinku, täällä on nyt trendavaa tehdä semmosia facepainteja, missä on etuhiukset. Ja koska kaikkien facepainteissa oli tyhmät kulmakarvat, mitkä ei ollut noin mun kulmakarvat, mitkä mä oon tehnyt, niin sit mä tein oman etuhiukset ja et siinä on noin mun kulmakarvat. Okei, joo. Yeah! Okei. Eilisen tehtäviä mulla oli se, että mä aloin niinku tekemään tämmösiä, mikä tää on, custom design juttuja mun polkujen reunoille. Et siinä on niinku tommonen kivireunus. Ja näissä teissä ei vielä oo, niin se on varmaan mun päivän tehtävä tänään. Ja sitten mitäs muuta. Nyt käydään kattoo fossiilit läpi, eli etsitään ne. Mulla puuttuu vieläkin se yksi fossiili. Hei! Tosiaan, tänne on muuttanut Marshall. Joten, siitä tulikin mieleeni, että siis Ellihän on siellä. Mennään kattoo Ellie. Tähän väliin hype, koska Klaus muutti eilen vihdoinkin pois. Ja siksi meillä on nytten uusi asukas Ellie, jolla on muuten ihana talo. Ja siis tähän väliin tämmönen hauska story. Mun mielestä Klaus oli vaan niin hauska, että nyt jotenkin, nyt kun se oikeesti lähti, niin mulle tuli vähän paha mieli. Kaikilla on joo se villager, josta ne ei tykkää, ja sit se ei ikinä lähe, mutta sit kun se lähtee, niin tulee vähän semmonen ketä mä nyt hakkaan mun haavilla? Klaus oli mun mielestä vaan niin pelottava. Se vaikutti just siltä, että se lähettelee, ja niinku siis oikeesti lähettelikin jotain rakkausrunoja mun kyläläisille, ja sitten mun kyläläiset oli silleen, mikä tää on? Sit se on silleen, ei tarvitse kiittää. Ja sitten ne on silleen, älä please lähetä mulle näitä enää. Pelottavaa. Ja sitten se jahtas mua, kun se halusi jutella mulle, mutta mä en halunnut jutella sillä. Mut sit loppupelissä mä pääsin siitä eroon vaan, että mä juttelin sille. Eka sä oot sen kaveri, sit sä oot silleen, en ookaan. Sitten mä oon silleen, hei, Luka tulee. Yksi mun kaveri muuten otti Klausin sen saarelle, se kävi hakee sen siinä kohtaa, kun se oli muuttamassa. Ja no, nytten, jos mulla tulee sitä ikävä, niin mä voin käydä moikkaa sitä sen saarella. Tervetuloa! Lukalla on tommonen punainen asu. Normaalistihan Luka olisi niinku tossa sohvalla pelaamassa, mutta nyt se on siis sen porukoiden luona tosiaan. Hello! What the fuck? Mitä tapahtuu? Miksi sä teet noin? Okei, se varmaan haluaa, että mä pistän myös mun punaisen asun. Siis Luka vaan antoi tän meidomekon mulle sille. Jee, mätsätään! Sä unet ohjukset! Oh my god! Miks sä kaivelit kuoppia? Näin, joo. Nyt ei oo etuhiuksia. Tadaa! Luka on niin söpöö. Otetaan kuva. Oh, me saatiin tehtävä. Oliks se tota kuva? Kato, Luka antoi mulle myös tämmösen asun. Tää on ihan super söpö! Feel that sunshine! Ei täällä näy. Okei, käydään nyt moikka Ellie. Sä oot niin söpö! Moi! Joo, tietenkin. Mä halusin, sä olit yks mun toivelistalla ja se oli seuraava nappaamisen kohde. Okei. Mä otan aina kuvan silloin, kun joku uusi kyläläinen on muuttamassa. Joten otetaan kuva, kun sä oot täällä. Pikku hetki, mä laitan ne mun etuhiukset takaisin. No, se näyttää niin surulliselta, kun sillä on niin paljon pakattavaa. Kyllä sä pystyt siihen. Nyt se vaan kattelee ikkunasta ulos. Eiköhän me olla nyt saatu semmonen tervetuloiskuva. Don't worry! Joo. Onks sä varma, että se on ihan hallinnassa? Sä näytät niin surulliselta. Mä en kestä, se on niin söpö. Alrighty then. Sitten ne fossiilit. Siis kun mä kävin hakemassa tätä Eliitä, mä hain sen samalla lailla kuin Mollyn. Eli siis Nukachonista. Siinä on meidän ensimmäinen fossiili. Eli ei ole mikään kovin kallis Nukachonissa. Toinen fossiili. Mä olin niinku sen vaiheella, että hankiks mä nytten Merryn vai Elin. Mut Merryä oli tosi vaikea löytää, koska nyt kaikki haluu sen näköjään. Sit on tullut pulloposti, se on kans semmonen, mitä pitää löytää joka päivä. Oh no, mulla on taskut täynnä niinku aina. No pistetään tähän maahan nyt vaikka ruohaa. Joo. Käydäs mun talolla sitten tyhjä taskui. Meri on kyllä tosi söpö ja mä haluan sen jossain kohtaa mun saarelle. Vaikka silloin niinku, jos ette huomannut, niin silloin on siis semmonen kaksoisleuka. Ja sen posterissa se yrittää peittää sitä. Oh, se on niin söpö.
Ja ei sun tarvii peittää siitä, sä oot söpö myös sen kanssa. Mutta se on sitten seuraavana hankintalistalla, mutta sitten kysymys kuuluu, että kuka lähtee pois mun saarelta sen, että se tulee tilalle. Koska siis tällä hetkellä mä näytän, mun saarella on jo 10 villageria ja se on niinku maksimi. Mutta siis mä en ole ihan varma, koska nyt mulla ei oikeastaan semmoista villageria, josta mä en tykkää. Se oli ainoastaan se Klaus. Kaikki nämä on ihania, mä en haluaisi silleen luopua kestään, mutta sitten samaan aikaan mä haluaisin myös Merrin. Ja mulla on niinku paljon semmosia villageria, joita mä tykkään. Et mä en ole ihan varma, kuka muka sit lähtis. Voi olla, että se on joko Marina tai Zucker, koska siis mulla on niinku 2 mustekalaa. Mut sit toisaalta mä en osaa päättää, kummasta mä tykkäisin enemmän, koska ne molemmat on söpöi. Ja sitten kun mä mietin persoonallisuuksia, koska siis villagereilla on aina niinku se tietyt, oliko se kuinka monta, 7 niitä oli niitä persoonallisuuksia, mitä voi olla, niin mä yritän myös silleen, että ei olisi hirveästi niinku esimerkiksi normal persoonallityjä. Esimerkiksi Eli on normal, Molly on normal ja Marina on nyt normal. Et tässä on jo 3, jolloin on normal. Et silleensä sen mukaan Marina olisi seka, joka lähtisi. Mut se on söpö, en mä tiiä. Tää on vaikee. Hoi? Mitä hoi? Muuten kaikille, jotka tälleen onlineissa pelaa muiden kanssa, niin kannattaa ladata tää Nintendo Switch Online. Niin täällä pystyy kirjoittamaan nopeasti kännykällä näitä, niin ei sit tarvii tällä konsolilla alkaa. Mä en nyt ehtinyt tyhjää taskuja, mikä on? Luka näyttää ihan hirveellä, anteeksi. Joo, siinä on tommonen. Pitää etsiä sen omistaja. Ja Luka on näköjään tehnyt ostoksensa ja se lähtee, ha? Todennäköisesti mä käyn myös Lukan saarella käymässä sen kaupat läpi. Pulloposti, mitä sieltä tuli? Mä unohin kattoa. Wooden Simple Bed. Wow, mulla on se jo. Mä annoin sille tommosen mekon ja mulla olisi suunnitelmina antaa kaikille mun kyläläisille jotenkin tähän saariin mätsäävää asua, eli semmoista ruskeat sinistä valkoista. Onks tää sun? Me ei nyt ehditty tutkimaan sitä, että on, kenen se olisi. Hei, se oli Molly, apua! What? Miten me onnistuttiin? Mut siis noita pystyy tutkimaan myös, että... kiitos Molly. Ja kuulitteko tän äänen? Se tarkoittaa sitä, että me ollaan nyt better friends. Kun vertaan etten kaikkien niin kuin villagereiden kokoa, niin siis kattokaa kuinka pieni Molly on. Se on niin, niin lyhyt ja pieni ja pörröinen. Tyhjän taskut, tyhjän taskut, tyhjän taskut. Mulla jäi se juttu kesken Eliistä, kun mä kävin ostaa sen. Mä löysin Nukatsonista tyypin, joka myi Eliitä, ja sitten mä laitoin sille viestiä, ja sitten sovittiin, että 1 millillä. Se on aika vähän mun mielestä, koska siellä on niin isoja hintoja, mitä voi pyytää, ja suurimmaksi osaksi kukaan ei myy kuitenkaan Belseillä, niin sitten... Jos pystyy edes Belseillä ostamaan villageria, niin se on jo juttu. Et yleensä ne on justiinsa Nook Mile-tikettejä, joilla siellä pelataan. Ja siis mä menin hakemaan sitä Eliltä, mä menin sinne saarelle ja sit mä olisin, mä unohdin sinne rahat! Mä vahingossa näppäilin väärän luvun silloin, kun mä olin hakemassa mun rahoja. Ja sit siis mulla ei ollut tarpeeksi rahaa mukana. Mä olin sille, oota mä lähden takaisin ja tuun takaisin, jos käy. Ja sit se oli sille, ei älä mene takaisin! Häh? Miksei? Mulla ei ole niitä rahoja mukana. Ota se nyt vaan, ota ilmaiseksi. Ota ilmaiseksi? Häh? Ja sit mä olin siinä silleen, mitä sä teet? Ei, mut ku, miksi? Ja sitten se oli silleen, että ei hätää, mulla on tää Amiibo-korttina ja että kyllä, ota siitä nyt vaan, että ei se nyt väliä. Mut sit myöhemmin mä kuitenkin katoin sen toivellista ja kävin viemässä sille sen hienon valkoisen Grand Pianon ja valkoisen harpun ja sitten sen vaaleanpunaisen musiikplayerin, joka on itse asiassa tosta pöydältä ja se ei ole siinä sen takia nyt. Ja sitten, kun mä olin vienyt nämä tavarat sille, silleen, no niin nyt mä laan sujut, sitten se antoi mulle 15 Nook Mile-tikettiä. Mitä? Mutta kun... Ja sitten mä olin vaan sanonut, joo, okei. Okay. Sain Elin ilmaiseksi ja sain vielä 15 Nook Mile-tikettiä siitä. Me saatiin tämmönen Mollilta. Tää on aika hieno itse asiassa. Jossain kohtaa mä ajattelin myös, että mä teen sellaisen, että mä saan kaikki kivet tähän samaan paikkaan. Nää on sattumoisin tullut vaan tulleet tosi samaan paikkaan, mutta siis... Mä voisin tehdä siitä videon, että miten saat kaikki kivet samaan paikkaan, koska siis niitähän ei voi vaan muuten vaan siirrellä. Marcelilla on niin hieno talo.
Ciao! Hauska juttu, että siis Klausilla ja Marshallilla oli sama persoonallisuus, eli siis mä odotan sitä, että Marshall lähettelee niitä pelottavia rakkauskirjeitä kaikille, ja ne on silleen, please no. Tää on yks mun suosikkibiiseistä myös. Na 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 na. Okei, kiitos kun saatiin nauttia söpöydestäsi. Tänne on tullut paljon lisää hybridejä, mä en ole jaksanut hoitaa, koska mä oon ajatellut, että mä teen uudestaan tämän koko kukkajutun tossa. Että mä oon myös vähän laiska noitten fossiilien etsimisessä enää, koska siis mut puuttuu se yksi, mä tiedän, että se on niin, niin pieni mahdollisuus, että mä saan sen. Mä käyn tosi usein myös Lukan saarelta hakemassa sitä sen fossiilit, mutta en oo pitkään aikaa oikeesti jaksanut. Ja mä ajattelin, että mä voisin vaan niin kuin kysyä ihmisiltä, että onko niillä diploteiltippiä, että mä voisin finissaa mun nää fossiilikokoelmat. Mutta katsotaan nyt, jos kävis hyvä tuuri. Please, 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 please. Oh. Okei, mitäs muuta mä teen päivittäin? Mä päivittäin fossiilit etsitty, pulloposti etsitty, kaupat tsekattu, Luka käynyt kaupat myös. Ja sit mä käyn yleensä Lukan saarella katsoa sen fossiilit ja sen kaupat. Okei, Luka sanoi, että se on ihan okei, okay, että me käydään sen saarella kans tässä videolla. Joten mennäänpä sitten sinne, koska sen mä yleensä teen myös päivässä. Me ei olekaan ikinä käyty mun videoilla vielä niin kuin Lukan saarella, että tää on niinku first time. Luka on keskittynyt nyt niin paljon siihen sen Animal Dexin, eli siis siihen sen katalogin täyttämiseen. Siellä se pöysti vilkutteli. Mut mä sanoin Lukalle, että jos se päättää sen saaren teeman, niin mä voisin ehkä alkaa sisustelemaan myös Lukan saarta jossain kohtaa. Siis mä olisin ihan superinnoissani siitä. Hi. Tosi usein kun mä tuun Lukan saarelle, niin mulla loppuu joko tila tai raha. Tässä on muuten ensimmäinen fossiili, mitä me täällä tultiin etsimään myös. Oh, you need a fitting room. Go ahead. Tällästä. Oi, wow. Otetaan tää paita. Tää oli ihan söpö. Musta vai valkoinen vai molemmat? Molemmat. Yeah, nyt on molemmat. Luka vaan on pelottava. Se ei tykkää musta. Tadaa! Nyt se kyllä kiusaa mua, mitähän se tekee. Hei! Arvasin. Kiusaaja! Jos ette tiedä, niin Animal Crossingista on tosiaan niin kuin elokuva. Mä en varmaan ketään shippaa tässä Animal Crossingissa, kuin vaan näitä kahta. No niin, söpöi! Ja sit siinä leffassa niillä oli sinisiä ruusuja, mitä Apollo yritti antaa tuolle Whitneylle. Niin Luka yrittää kasvattaa myös sinisiä ruusuja. Vielä söpömpää, mä en tiedä, kumpi on söpömpää, se, että Luka innostui tästä niin paljon, vai se, että ne niin kuin, nää on niin söpöi nää kyläläiset. Ollaan söpöi. Sä haluat, että me käydään tuolla? Okei. Okay. Lukalle tuli nyt tämmönen oma saaren esittelykierros tähän samaan. Täällä on Apollon huone. Ja Whitneykin on kotona. Mitä Luka täällä tekee? Joo, mä huomasin sen sängyn. Luka selkeästi tykkää tästä sängystä. Tää näyttää vaan niin hassulta. Jos Whitney vielä kattois meitä silleen, mitä vitsiä. Kiitos Luka tästä esittelystä. Mä tiedän, että sä oot tosi ylpeä tästä Whitneystä ja Apollosta. Ne on kyllä niin söpöi. Mutta käydäänpäs tekemässä nyt ne päivähommat. Tietty päivän hommiin kuuluu myös se, että Luka hassuttelee ja kiusaa mua. Jos pitäisi kuvata meidän niin kuin suhdetta jotenkin, niin se on just semmonen niin kuin Luka kiusaa mua ja sitten mä oon siinä, ja sit se nauraa sille, kuinka mä oon niin sepä vihasena. Karmelita on taas vihainen. Se on oikeastaan aika söpö vihaisena. Enää fossiilit löytyy aika nopeasti. Mä jätän noi tohon. Luka on tietenkin ostanut täältä jo kaiken, kun se ostaa kaiken. Mutta katsotaan, mitä muuta teillä on. Hyvä puoli siinä on, että sitten... Oh, Liila. Mut siis hyvä puoli siinä on, että Luka kerää kaiken. Mikä ihme tämä on? Niin sitten mä voin saada sieltä sen katalogista ihan mitä vaan. Nice.
Tuli mieleen, että miksi mä en kysynyt tosta turnipsihintaa, koska mä myin mun turnipsit justiinsa. Ja hauska juttu, mä liityin semmoselle Suomi Discord-serverille, ja siellä oli justiinsa, oliko se 500 jotain se turnipsihinta siellä, ja arvaa kuka siellä sitä turnipsihintaa veti? Rinkare! Mitä? Mikä todennäköisyys? Ja siis mä pietin varmaan 3 tuntia siinä, että mä rämppäsin turnipseja myymässä sen saarella, koska se afkasi teki jotain muuta ja sit siinä oli paljon muitakin tyyppejä, jotka kävi sen saarella ja sitten mä menin aina jonon perälle uudestaan, Sitten tuli semmonen meme, että mä niin kuin, myin ihan hirveästi turnipseja kaikkea, ja mitä sulla on nyt niin paljon? Sitten mä oon silleen melkein puoliväliin. Mulla oli niin hauska oikeesti, mä nauroin ihan hirveästi. Tämmönen oli Lukansaari se. Tää tuli hyvin extemporea, että mä olin vaan se, hei, voiko mä muuten päätä tulla sun saarelle, hehe. Mutta joo, mä ajattelin myös, että mä tekisin Island-toureja muiden saarille sitten jossain kohtaa. Että jos oot kiinnostunut, laita mulle Instadire ihan Instaan, mun main Instaan tai siihen mun Animal Crossing Instaan. Oi, tää on mun saari näyttää niin kivalle, kun lentelee täältä ylhäältä päin. Näyttää niin sellaiselle eläväiselle. Mutta joo, tässä on vielä paljon tekemistä. Hei mulle! Alatko sä jumppaamaan? Ei kun sä lähet ongelle, jumppaa siis okei. Okay. Mut joo, semmonen oli mun päivä. Tässä on oikeastaan ne kaikki, mitä mä päivässä teen. Sitten onkin jotain, aina joka päivä jotain uutta, mitä mä tästä eteenpäin lähtisin tekemään. Että tänään mä esimerkiksi varmaan teen noi tiet loppuun ja joo. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tätä videon ja käykää seuraamaan mun Animal Crossing Instaa ja tietty mun tavallista Instaa siellä. Mä infoon aina kaikesta ja mä nähdään seuraavassa videossa ja silleen, joten bye bye! Käykää katsoa muitakin mun Animal Crossing videoita.